Terve. Mun nimi on Niemen Hanne-Mari ja mä työskentelen Intossa kehittämispäällikkönä. Mun työpöydälle Intossa kuuluu kehittämis... Intossa mun työpöydälle kuuluu yritysten tarpeista muodostuvien kehittämishankkeiden ja projektien valmistelu ja suunnittelu. Se tapahtuu erilaisissa yhteistyöryhmissä meillä Inton sisällä ja sitten erilaisten yhteistyökumppaneiden kanssa yhteistyössä. Iso kokonaisuus, mitä nyt on viety eteenpäin, on innovaatiotoiminnan ekosysteemisopimuskokonaisuus, joka on tämmöistä ohjelmallista isompaa kehittämistä. Ja se on mun työpöydällä, niin myös lisäksi vastaan sitten myös yhtiön yhteistyökumppanuuksista. No mä oon tietysti aika hyvä innostumaan, niin kuin me kaikki täällä Intossa. Mutta lisäksi mä oon sitten ehkä aika hyvä näkemään niin kuin metsän puilta, eli kokoamaan pieniä erilaisia tarpeita yhteen ja muodostamaan niistä isompia kokonaisuuksia ja etsimään niille sitten rahoituksia. Mua innostaa semmoinen yhdessä tekeminen ja tekemisen meininki. Ja on mukava nähdä, että asioita, jotka on ehkä vähän tulevaisuutta ja ennakoivia, niihin saa tarttua ja niitä viedä eteenpäin. Ja sitten viedä semmoisia uusia ajatuksia ja ideoita yrityskenttään täällä meidän kaupungissa.